Patrik Laine, uskomaton huipennus tälle pelille. Klassikko, miltä nyt tuntuu? Tuntuu erittäin hyvältä, että ei vielä taaskaan käsitä, että mitä on tässä voittanut, mutta ihan uskomaton joukkue ja ihan uskomaton päätös tälle hienolle kaudelle vielä. Miten toi loppu oli? Aikamoista draamaa. Tiedättekö te heti, että se ei ole maali? No joo, olihan siinä, että meinas käydä hakemaan vielä kamat pois tuolta, että vähän rupesi jännittää, että oliko se maali, mutta ihan uskomaton loppu ja äijät hoiti vielä niin hyvin lopun kuin pystyy. Tämä sarja oli teille vaikea, se alku oli hankala, mutta käänsitte sen voitoksi, että mestareita. Miten te teitte sen? No ihan jaksettiin 60 minsa aina per peli jauhaa meidän omaa peliä ja me tiedettiin, että se riittää ihan varmasti aina voittoon asti, vaikka ei joka pelissä riittänyt, mutta eipä tässä hyvä tuntuu. Kauan jatkuu nämä bileet? En tiedä, sen näkee kohta. Kiitos Patrik. Kiitos.